Sitten tulisi tällainen palvelumaksujen säästövinkki. Näppäile tunnuslukusi. Ja otetaan vittu 90 euroa. Tilillä ei ole rahaa. Haluan kuitille tieltä. Tilin kate ei riitä. Nyt pitäisi putkahtaa kuitti, missä lukee, paljon minun tililläni on rahaa. 24 euroa 21 senttiä. Se on ilmainen tieto. Jos minä olisin ottanut suoraan tämän informaation ruudun, niin siitä pankki olisi ottanut palvelumaksun. Näin palvelumaksua ei mennyt. Näin siis säästät täällä Otto-automaatilla kalliista palvelumaksuista.